Kuopiossa kirkkopuiston reunalla olevassa puutalossa palavat valot myöhään. Puheen sorinaa, väittelyä. Minnan salonki. Puhutaan darwinismista ja naisasialiikkeestä, tolstoilaisuudesta ja sukupuolimoraalista. Eletään 1880-lukua. Minna on tietenkin Minna Kant, suomalainen kirjailija, lehtinainen, liikennainen, yhteiskunnallinen vaikuttaja. Tänään liput liehuvat hänen kunniakseen. Minna oli myös ensimmäinen nainen, joka Suomessa sai oman liputuspäivän vuonna 2007. Jos Minna Kant eläisi tänään, hänen Kuopion talossaan, Kanttilassa, puhuttaisiin nyt varmasti karanteenitaiteesta, verkkovihasta ja maalituksesta, ilmastohätätilasta ja intersektionaalisesta feminismistä. Mitä se intersektionaalinen feminismi muuten tarkoittaa? Feminismin ensimmäinen aalto käsitteli miesten ja naisten tasa-arvoa, esimerkiksi äänioikeudessa, koulutuksessa ja työelämässä. Toinen aalto kiinnitti huomiota valtarakenteisiin ja vallan jakautumiseen sukupuolten välillä. Kolmas aalto nosti tasa-arvon ja vallanjaon rinnalle sukupuolen ja seksuaalisuuden tuottamisen ja uusintamisen kielen ja toiminnan kautta. Sukupuolen rinnalle nousivat esimerkiksi etnisyys ja luokkaerot. Intersektionaalisuudelle ei oikein ole hyvää suomen kielen käännöstä. Se tarkoittaa eri elementtien risteytymistä ja päällekkäisyyttä. Samaan henkilöön voi kohdistua syrjintää vaikkapa rodun, sukupuolen, vammaisuuden ja taloudellisen aseman vuoksi. Minna Kantin aikaan käytiin kovaa keskustelua tyttöjen koulutusmahdollisuuksista. Niissäkin perheissä, joissa olisi ollut varaa laittaa tyttö kouluun, päädyttiin usein toisenlaiseen ratkaisuun. Tyttöjä haluttiin suojella liialta tiedolta ja niinpä panostettiin tapakulttuuriin ja käsitöihin. Pelättiin, että pitkät koulupäivät ja korkea vaatimustaso suistaisivat tytöt heikkohermoisuuteen. Niissäkin perheissä, joissa pojat koulutettiin ylioppilaiksi, tyttöjen koulutie jäi usein keskikouluun. Kaikki naiset, älkööt tehkö käsitöitä, huudahti Minna Kant kirjeessään Lusina Hagmanille huhtikuussa 1884. Tänä päivänä keskustelu tyttöjen koulutusmahdollisuuksista on erityisesti globaalia keskustelua. On vielä maita ja kulttuureita, joissa tyttöjen koulutusta pyritään estämään tai rajoittamaan. Korona-aika, jolloin lapsia on otettu pois koulunkäynnin piiristä, voi merkitä monelle lapselle koko koulutien loppuun. Tyttöjen koulunkäynnin tukeminen myös kehitysmaissa merkitsee tasa-arvoisempaa maailmaa tulevaisuudessa. Tänään Minna Kant olisi erityisen ärtynyt siitä, miten paljon hallituksen ministereihin ja naisiin poliittisina päättäjinä edelleen kohdistuu naisvihaa. Hyvää Minna Kantin päivää.